No mä pidän siitä, että täällä panostetaan paljon meidän kouluttamiseen ja sitten saa aina apua, kun sitä tarvitsee. Meillä on täällä paljon erilaisia kilpailuja, joista voi voittaa palkintoja, muun muassa tuotteita ja matkoja. No tänne on kyllä aina ihan älyttömän kiva tulla. Meillä on niin hyvä työilmapiiri ja tosi mukavat työkaverit. Ensinnäkin pitää olla valmis tekemään paljon töitä. Pitää tykätä asiakaspalvelutyöstä. Mielestäni pitää olla myös edustava ja totta kai olla kiinnostunut kauneudenhoitoalasta.